Mitä te sanotte yrityspäättäjälle, joka vuosi sitten otti rohkean loikan ja lähti sosiaaliseen mediaan ja vuotta myöhemmin aika hiljaston rintamalla 45 tykkäystä Facebookissa ja that's about it, ei mitään tuloksia missään. Niin ensiksi mä kysyisin, että kuinka paljon siihen sosiaalimediaan käytetään aikaa? Niin tykkäjiä voi olla 6 tai 60 000, mutta se ei vielä tarkoita mitään. Ne 6 voi olla tosi aktiivisia ja niistä on sulla enemmän hyötyä kuin niistä 60, josta ei ikinä kuulu mitään. Kun sä brändinä pyydät ihmisiä tykkäämään sun brändistä, niin mitä se itse asiassa tarkoittaa? Hey! Hey, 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 hey! We kissed on the lips! No! Woo! Hey, guess what? Claire! Me and her kissed on the lips! Ja sit kun ollaan tykätty, ja tässä kohtaa niin kun ihan samalla tavalla kuin tytöille, niin mikä on pahinta, mitä voi tapahtua? Niin, no siinä vaiheessa tulee varmaan se, jos et sä soita osasto, että pojasta ei kuulu eikä poikaa liiemmin näy. Hyvin verrannollinen brändeihin. Brändit saa sen, mitä ne haluaa. Eli tykkäyksen. Eli tykkäyksen, niin ne jättää käytännössä vähän heitteille nämä tykkääjät. onko se siis just näin, että jos sä aiot mennä sinne, niin mene kunnolla? Kyllä. Ja ota osaa keskusteluun. Kuuntele. Nimenomaan kuuntele. Kuuntele on tärkeää. Se on vähän kuin parisuhde. Sosiaalimedia meinaan. Sen eteen pitää tehdä töitä ja täytyy vähän näyttää, että välität.